Moro, mä oon Oskari. Tällä videolla me esitellään meidän kuuloketestipatteriston uusi osa, eli toi mini DSP:n EARS-testeri, jolla me saadaan tehtyä kuulokkeelle taajuusvasten mittauksia. Tämä mini DSP EARS tarjoaa molemmilla puolillaan tällaiset silikoniset keinokorvat, joiden sisään on sitten sijoitettu pienet mikrofonit. Lisäksi tuolla keskusyksikön sisällä on vielä äänikortti, jonka avulla toi audio saadaan siirrettyä suoraan USB:tä pitkin tietokoneelle. Tietokoneelle sitten sopiva ohjelmisto avulla voidaan mitata tuota audiota, jota toi testeri lähettää, ja sen mittauksen perusteella voidaan tehdä noita taajuusvasten mittauksia kuulokkeelle. Tekokorvat itsessään tässä mini DSP EARSissa mahdollistavat sen, että nuo mittaustulokset mukailee oikein elämän tuloksia, sillä noiden korvien kautta kuulokkeiden lähettämä ääni reagoi suurin piirtein samaan tapaan kuin oikein ihmiskorvankin kautta. Lisäksi nuo korvat mahdollistaa sen, että kaikki kuulokkeet asettuu siihen samalla tavalla kuin oikeillekin korvalle, eli on-air-kuulokkeet asettuu korvien päälle, ja lisäksi myös nappikuulokkeita pystyy mittaamaan, koska ne menee sisälle tänne korvaan. Tämän mini DSP EARSin kyvyt ei myöskään pelkästään jää taajuusvasteen mittaamiseen, vaan nämä soveltuu myös binauraalisen äänen äänittämiseen, eli sellaisen äänityksen, jossa on luonnollinen kolmiulotteinen tila tähän tapaan. Me kuitenkin tällä IoTechillä käytetään tuota mini DSP EARSia ihan puhtaasti vaan taajuusvasteiden mittaamiseen, eli meillä ei ole tarkoitus tehdä tällaisia tila-äänityksiä. Noi taajuusvasteet me mitataan tietokoneella ilmaisella Room EQ Wizard-ohjelmistolla, joka tunnetaan myös lyhennetyllä nimellä REVE. Toi ohjelmisto toistaa kuulokkeisiin äänen suoraan alataajuuksilta ylätaajuuksille, ja sen jälkeen se piirtää sen perusteella taajuusvastekäyrän. Katso sitten seuraavaksi tuossa koneella, että miten noita taajuusvastekäyriä voidaan lukea ja mitä niistä voidaan tulkita. Esimerkiksi mun päivittäisessä käytössä olevat Sennheiserin HD560S näyttää taajuusvastekäyrältään tältä. Eli tässä nähdään useampia eri mittauksia päällekkäin. Me otetaan aina mittaukset useammasta kohdasta, koska kuulokkeiden asento vaikuttaa jonkun verran siihen, miltä ne soundaa. Joten me pyritään luomaan se kuva, miltä ne soundaa keskimäärin. Joten me otetaan niitä pikkusen asentoa muutellen aina vähintään 3 eri mittausta. Tämän jälkeen me sitten otetaan niistä keskiarvo ja hyödynnetään täältä REVI-asetuksesta löytyvää 1/12 smoothingia, joka tekee sitä sitten helppolukuisemmin ja hävittää semmoisen pienen värinen, joka ei käytännössä ole kovin tarkasti tulkittavissa ja sitten on mini DSP mittaamana, koska pientä virhettä siihen tulee aina. Tältä sitten näyttää tuo Sennheiserin käyrä, kun siihen on tehty noi smoothingit ja siinä on vaan oikean ja vasemman kanavan keskiarvo. Eli me otetaan aina oikea ja vasen kanava molemmat, jotta nähdään myös se, että onko kuulokkeessa isoja eroja kanavien toistossa, koska se voi kuulostaa sitten ikävältä, jos ne toistaa ihan eri tavalla per korva. Näissä meidän tuloksissa on myös mukana tämän mini DSP omia korjauksia, jotka poistaa nyt tämän mikrofonien vaikutuksia ja pyrkii mukailemaan myös sitä, miten me itse kuullaan, kun sieltä häviää joitain tiettyjä korostuksia, mitkä meidän aivotkin sinänsä hävittää. Eli tässä täysin tasainen suora viiva tässä tarkoittaisi täysin neutraalia toistoa. Lyhyesti sanottuna tämä taajuusvastekäyrä siis näyttää sen, millä voimakkuudella mitä taajuutta kuulokkeet toistaa sen testin perusteella. Eli jos tänne tulee korkeita kohtia, niin kuulokkeet toistaa sen kovaa ja matalia kohtia niin hiljaa. Ja sitten tämä tietenkin toistuu kaikessa, eli se näyttää mitä alueita nuo kuulokkeet toistossa keskimäärin painottaa. Tässä yläpuolella pistin näkyville, miten nämä alueet sitten jakautuu ihan yleensäkin näissä taajuusvasten mittauksissa. Eli alhaalla on bassot, sitten keskitaajuudet ja sitten yläpää. Mutta nekin jakautuu vielä tarkemmin sisäisesti, eli bassoissa on olemassa myös sub-bass, eli alabassot täällä 60 Hz alaspäin. Keskitaajuuksissa on olemassa alakeskitaajuudet tuolla 2,5 ja 500 Hz välissä, ja sitten itse keskitaajuudet ja yläkeskitaajuudet tuolla 2000 ja 4000 Hz välissä. Sitten 4000 ylöspäin kaikki on yläpäätä, mutta nekin jakautuu vielä presenseen ja brillianseen, joille ei oikeastaan ole sellaisia kovin selkeitä kunnon suomennuksia olemassa. Tässä näkyy sitten nämä Sennheiserit, niin täällä sub-bassissa on jo selkeätä laskua, joka itse asiassa alkaa tuossa noin 100 Hz kohdilla, mutta avoimille kuulokkeille on ihan tyypillistä, että basso toistuu vähän heikompana kuin ehkä neutraali vaatisi. Keskitaajuudet puolesta on tosi tasaiset ja sitten yläpäissä on piikkiä, eli on selkeästi korkeampana kuin keskitaajuudet, eli nämä on soundiltaan sillain aika kirkkaat. Passottomaksi mä näitä en lähtisi sanomaan, mutta varsinkin suljettuihin kuulokkeille tottuneille nämä voi olla yllättävänkin passottoman soundiset. Sitten seuraavana esimerkkinä katsotaan pelikuulokkeita, jotka on kuitenkin pärjännyt hyvin meidän testeissä ja soundaa kivalta, niin tässä on HyperX:n Cloud 2, joissa niissäkin on toi taajuusten tasapaino kuulokkeiden välillä ihan hyvin hallussa ja erot on kohtalaisen pieniä.
HyperX on nähtävissä sitten selkeästi, siellä on bassoboostia tuossa basson ja alakeskitaajuuksien välillä, niin se tuosta räjähysten tunnetta esimerkiksi peleissä. Ja se on aika omiaan luomaan sellaista tunnelmaa, mutta tietyillä musiikeilla se voi olla sitten sillain ehkä jopa vähän häirihtävää, varsinkin jos sä et tykkää bassosta. Keskialue näissä on suhteellisen hyvin kohillaan, mutta tuossa yläkeskialue ja presensen välissä on selkeästi tippi, mitä ei suoraan ehkä korvalla kuule, mutta se saa nämä kuulostamaan ehkä pikkusen vielä enemmän sillain V-taajuusvastelta kuin nämä onkaan. Eli koska sieltä yläpäästä puuttuu, tai yläkeskialueelta puuttuu vähän tavaraa, niin se kuulostaa siltä, niin kuin sieltä puuttuisi koko keskialueelta ehkä vähän enemmän. Tai ainakin näin mun korva siihen reagoi. Sitten yläpäässä näissä on todella iso korostus, mikä on peleissä ehkä ihan suhteellisen yleistäkin, koska se sitten helpottaa esimerkiksi askelta ja suuntien kuulemista. Musiikkiinkin nämä kuulokkeet on ihan kivaat, mutta pitäisi on tosiaan tykätä vaan tuosta bassu- ja yläpään korostuksesta ja pikkusen kuopalla olevasta keskialueesta. Ja lopuksi sitten mun testissä huonommin pärjänneiden pelikuulokkeiden saa taajuusvaste. Eli tässä on Steelseriesin Artis 7 ja oikean ja vasemman kanavan keskiarvo. Tässä lähtökohtaisesti on nähtävissä, että siellä on hieman enemmän vaihtelua oikean ja vasemman kanavan välillä kuin noilla kahdella aiemmalla, mutta ei kuitenkaan ainakaan sillä mun korvaa vielä häirihtävästi. Tässä kuitenkin näkee, että noissa Steelseriesissä on tosi vahva bassoboosti, joka ei oikein tuolla alabassossa mene. Näistä piikeistä tuolla 20 ja 30 välillä ei kannata välittää, koska se on todennäköisesti virhe, mikä on tullut taajuusvasten mittauksessa, koska tuollaista kuulokkeessa harvemmin todella näkee. Muutenkin toi kaikista alin basso sisältää joskus pieniä epäpuhtauksia mittauksessa, koska sinne tulee helposti virheitä, kun näitä mitataan kerrostaloympäristössä. Mutta toi bassokorostus siis lähtee tuonne bassoihin ja jatkuu helposti tuonne alakeskitaajuuksille asti. Ja sitten sen jälkeen itse keskitaajuvet ja yläkeskitaajuvet on pienessä kuopassa, minkä jälkeen yläpää taas nousee vähän esiin. Arvostelussakin sanoi, että pelaamisen nämä toimii ja toi bassokorostus tuo sitä räjähysten tunnelmaa ja yläpäässä riittävästi erottelua, että sä kuulet suunnat. Mutta musiikkiin tämä on sitten jo todella sellainen puuroutunut soundi, koska toi basso ja alakeskitaajuus boosti vie tilaa keskialueelta ja se alkaa mennä esimerkiksi muhjuseksi se soundi ja sieltä puuttuu erottelua. Eli jatkossa meillä on siis täällä IoTakin kuulokevertailussa mukana myös taajuusvasten mittauksista tehdyt käyrät. Ne ei tule korvaamaan mun sanallisia kommentteja äänenlaadusta, vaan ne tulevat olemaan siinä lisänä. Eli mun höpinöiden tulkinnan lisäksi te voitte jatkossa sitten myös katsoa ihan graafista, että miltä ne kuulokkeet suurin piirtein voi soundella. Jos nämä kuulokemittaukset jää kiinnostamaan vähän enemmänkin ja haluatte tutustua vielä syvällisemmin siihen, miten nämä testit meillä täällä tehdään, niin käy ihmeessä tsekkaa tuosta alapuolelta videon kuvauksesta linkki IoTakin kirjoitettuun artikkeliin. Sellainen katsaus meidän testimetodien taakse tällä kertaa. Jos tykkäsit tästä videosta, niin paina ihmeessä yläpeukkuun ja pistä tuosta alapuolelta meidän kanava tilaukseen. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Morjes!